Teemme päiväretken lähistölle, Harappijärvelle. Lintujen puutteessa kuvaan keloja. Kelo ja kantopläjäys. Pesä. Joutsen vaaralta vierennyt kivi. Hyvä sateensuoja. Jäkälä taidetta. Kelotaidetta. Tulimme Harappijärvelle, outo, iso, suoreunainen. Joskus järven pinta on laskettu 1,5 metriä, nyt nostettu 1 metri. Siksi oudon oloinen. Lyhemmillä retkillä vain makkara ja rehut. Tässä on laskuoja ja siihen on tehty pato. Se on aika korkea, varmaan lähes metri. Tosta puolta hiukan. Majava tekisi kyllä paremman. Sieniä pöydällä. Teetauko. Aikoinaan lapiolla kaivettu. Ojan partaalla. Siitä menee lehtiä jo alajuoksupe. Vaivaskoivu oja vähän ruskas suossa. Kauniita kantoja. Yksityisten maat pieninä palasina. Portilla. 3 tunnin saalis. Vajaa ämpäri molemmille. Muutama roska on. Sulla ei ole roskia. Kaarnikka. Variksen marja. Heikosta on, mutta väkisin otettiin 3 tunnissa. Mustikka ei ollut lainkaan. Puolukka on raaka. Siellä on hieno erämaajärvi. Siinä ne on leikattu. Poro piristää. Ilta Paljakkavaaralla.
Aurinkon edessä pitkiä pilviä. Lentokoneen ulosteet. Värjää ouron väriseksi. Ei ennen ollut. Laskee Ukonjärven taakse. Nousussa Amerikassa.